Hyvää iltaa kaikille. Olemme kusessa. Valtion ja kuntien menot ovat 1 miljardia euroa tunnissa. Näin voimme jatkaa. Omalta osaltani lupaan, että muutani Ruotsiin pakenen köyhyyttä. Meidän tulisi nyt löytää pohjaton rahakirstu. Haluan byrokratiaa. Kaikki vastuulliset suomalaiset kuitenkin haluavat lopettaa eläkeläiset ja työttömät. Pudotamme pakolaiset Ruotsiin. Järjestelmämme tarvitsee starin ja perussuomalaisia. Voi saatana. Kuka siinä netissä on? Arvaa! Tämä jännä. Fifi. Mä teen töitä. Ja sä oot kirottu. Ja näinhän se saisi olla. Se edes Telia. Löydä yhteys. Rukoilkaamme yhdessä niin kuin Herramme on se meitä opettanut. Isä meidän, joka olet sääs, pyhitetty olkoon sinun sinä paskaasi, tulkoon sinun vitimaajasi, tapahtukoon sinun paskaasi myös maan päällä, niin kuin pahkaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen syntimme ja anna meille meidän leipämme anteeksi. Ja äläkä päästä meitä pahasta, vaan vapahda isis, sillä sinun on valtakunta ja siis ja saatas ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Hei. Lauantai-ilta. Haluatko julkisuutta? Alkaa tästä. Tänään täällä on julkisuudesta tutut siskokset pelaamassa. Ja totta kai kun on siskoja ja veljiä, niin varmaan jotain vanhoja kaunoja on takaterasessa. Sisko sai joskus isomman annoksen jäälöllöä ja veli joutui menemään kouluun mummi vanhoissa vaatteissa ja mummi antoi aina toiselle 1 000 000 euroa joululahjaa ja rahaa ja näin. Tänään me unohdetaan ne kaikki. Tänään sisarukset puhaltuvat yhteen. He ovat nimittäin täällä pelaamassa eurosta ja keräävät rahaa pottiin. Nyt se alkaa. Maailman suosituin TV-ohjelma nimeltään. Haluatko tutrapaa? Teidän alkukarsinta tehtävä tulee tässä. Aseta seuraavat paitakoot oikeaan kokojärjestykseen pienimmästä suurimpaan. Aika loppui nyt. XD lol. Nopein oli Ikemä! Nyt tärkein kysymys. No. Oliko se tärkeä, että sä olit nopea vai oliko se tärkeämpää, että sä olit nopeampi kuin Broidis? No. Okei, okay, mahtavaa. Tiedätkö mikä on parasta? No. Otetaan sun Broidin mukaan pelaamaan. No. No niin, tubettajaveljekset, Roni ja Mike. Ronilla ikä 5, Mikellä 9. Te olette täällä näin pelaamassa hyvän tekeväisyyden puolesta, totta kai. Mitä? Ja nyt se tärkein. Tätä kysymystä te olette odottanut. Haluatteko miljonääriksi? No en. Ruveta pelaamaan! Tässä tulee pojille ensimmäinen kysymys. Sen arvo on 19 euroa. Mikä kuuluisa matkustajalaiva upposi vähän liikaa huhtikuussa 1912? A. Frederick, B. Titanic, C. Megastar, D. Viking Grace. A. Lukitaan vastaus A. Lukitsette vaihtoehdon A. Frederick, ettekö käytä oljenkorsia. Oikein vastaus on B. Titanic. Ei. No jätkät ulos. Hyvä. Tuohon suuntaan, kiitos. Roni ja Mike back. Tubesta he tulivat ja tubeen he menivät. Se ei mennyt ihan nappiin.